Hyvää huomenta. Nyt on maanantai, kello on about vartin yli 10. Mä oon herännyt kyllä joku puolitoista tuntia sit, mutta kun on vapaa päivä, niin yritin valottaa sen, jos mahdollisimman pitkät saisi syödä tiheämpään tahtiin. Mä rupain just keittää mulla kananmunen aamupalaksi. Otin aamupainon, oli tullut 2 viikon jälkeen vihdoin alas, nyt se oli 67,5. Ja se siis jumitti varmaan 2 viikkoa samassa, mutta nyt se vihdoin tuli alas sieltä. Tänään ohjelmassa on kisalukin testaus, koska mä tein itse meikin ja hiukset ja mun ponnaripidennys tuli eilen, niin kokeillaan mitä me saadaan aikaan. Ja sitten olisi jalkatreeni. Ja sitten mä kerron vähän fiiliksi preppiin liittyen, koska mulla oli tosi hankala viikonloppu. Mistä sitten eilen illalla puhuin Jarin kanssa ja kaikkien mun, siis mulla on ihan mahtava tukiverkko. Niin kun paljon ihmisiä, jotka tsemppasi ja oli silleen, että kyllä sä pystyt siihen. Mut palataan siihen, mut nyt mä rupean tekemään mulla aamupalaa, mulla on kauhean nälkä. Okei, meitsi nyt rupeaa testaa kisameikkiä. Mä laitoin, teitin kulmat ihan normisti. Ja pohjustin silmämeikkiä ja nyt teen. Mulla on tämmönen joku sikavanha Anastasia Beverly Hillsin paletti. Mut siis, ajattelin tässä samalla nyt niinku kertoa, että mitä niinku viikonloppuna tapahtuu, koska viikonloppu oli siis niinku pahin ja hankalin tähän mennessä. Mulla on siis viimeisen viikon ajan ollut siis tosi, no totta kai tulee dietillä, kun ei niinku saa ruokaa, niin mä oon miettinyt kokea vaan niinku syömistä ja ruokaa ja niinku, se on tosi uuvuttavaa, kun sun ajatukset vaan juoksee sen yhden ja saman aiheen ympärillä. Ja sit eilen varsinkin, oli kyllä toispäivänä, mutta eilen mä olin siis ihan paskana. Mun energiatasot oli niin nolla. Mä niinku töissä mä en menenyt millään jaksaa ruveta tekemään niitä töitä. Meni kyllä ihan vituiksi tää homma. Ja sit mä kävin siis tekemässä yhden, siis mulla meni 6 minuuttia, kun meillä niinku laitetaan tavallaan se aika kauan, kun sulla on mennyt asukkaan luona. Ja mulla meni yhdessä työssä 6 minuuttia ja sit mä tulin pois sieltä ja mä menen siihen käytävälle ja, tai porraskäytävään ja mä lysähdän siihen portaiseen istuun, koska mä en jaksanut kävellä nyt alas. Mä rupesin itkeen. Mä olin niin poikki. Mä olin vaan, että musta ei oikeesti oo tähän, mitä vittua mä teen. Että niinku mä en oikeesti, mä oon niin väsynyt, että mä en jaksa. Ja sit mä laitoin mun kavereille viestiä ja juttelin sit näitten mun diettikavereitten kanssa ja mietin, että laitanko jo eilen Jarille viestiä vai vasta tänään niin viikkorapsaan ja ne oli se, että laitan nyt jo. Ja mä laitoin ja Jari vastasi mulle jo illalla ja se oli just sellainen niin Jarin tyyppisesti niin tosi realistinen vastaus, että niin tää on niin totuus dietistä, että se on helvetin rankkaa ja sit se, että niin kun, sä et ensikertalaisena niin osaa, voi valmistautua siihen, koska sä et tiedä mitä sitten, niin kuin mikä homma, niin sä et niin kuin tiedä mihin sä oot lähtenyt, niin siihen on tosi hankala valmistautua. Ja sit mä kävin vielä iltalenkillä mun työkaverin kanssa, joka on kanssa ollut ihan siis suunnaton tsemppi. Ja juteltiin ja sit mä tulin kaikkien muidenkin mun kavereitten kanssa ja yksi kaveri sanoi mulle, että niin kuin, että sä oot sen verran sisukas, että kyllä sä pystyt tohon ja mä tiedän, että jos sä niin kun keskeyttäisit nyt ton dietin, niin sä todennäköisesti miettisit koko loppuelämässä, että mitä jos. Ja sitten uhkas lyödä mua, jos luovutan. Mut se on siis ihan täysin totta. Minkä mä sit Jarille, kun Jari laittoi, että niin kun mun fysiikalla on tosi paljon niin kun potentiaalia mennä pitkällekin tässä lajissa. Mut mun pitää nyt itse päättää, että haluanko mä sinne lavalle ja kuinka paljon mä sinne haluan. Ja vittu mähän haluan sinne. Ja just se, että niin kun, vaikka nyt tuntuu siltä, että tästä ei niin kun tule yhtään, mitä mä en tiedä miten mä selviän, niin mä tiedän myös itsestäni sen, että niin kun, jos mä jättäisin leikin kesken, niin mä miettisin koko ajan vaan, että ei hitto, että mulle, mitä mä oon mennyt tekemään, että mulla olisi ollut vielä annettavaa ja kyllä mä olisin selvinnyt ja ei hitto, niin kuin just silleen, niin kuin kyllä mä olisin pystynyt siihen. Ja myös se, että niin kuin edes ajatus siitä, että mä luovuttaisin nyt, tai ei se sillä ei ole luovuttamista, jos ei oikeasti pysty, silloin se on niin kuin järkevä päätös, mutta
siis ajatuskin siitä, että mä jättäisin leikin kesken, tuntuu niin absurdilta, että mä en niin kuin pysty kuvitellakaan sitä tilannetta oikeasti. Mutta ei auta, näillä mennään. Mä oon ruvennut miettimään, että mä haluaisin ehkä sitkin lähteä. Mulla ei ollut tarkoitus jatkaa kisakautta Ruotsiin, mutta nyt mun tekee mieli jatkaa Ruotsiin. Mä rupesin miettimään tätä jo viikon puolivälissä ja nyt mä oikeastaan ajattelin, että mä voisin sinne kyllä oikeasti lähteä. Mutta pitää vähän vielä tuumailla ja miettiä. Mutta nyt on kyllä siis tänään paljon parempi fiilis kuin eilen. Se illalla jo vähän tasottu, kun sai puhuttua. Mutta nyt on kyllä silleen niin kuin oikeasti äkäräs, että niin kuin nyt jatketaan. Mä oon kuitenkin tähän niin kuin, tai tälle lajille antanut niin paljon niin kuin fyysisesti, psyykkisesti ja taloudellisestikin. Että kyllä tässä niin kuin otetaan nyt kaikki irti ja muutenkin silleen, miksi mä teen tätä, on se, että mä haluan nähdä, että mihin musta on ja mikä on mun niin kuin potentiaali tässä lajissa. Ja varsinkin kun Jari sanoi, että mulla on sitä, niin mä haluan nähdä, mikä se on. Nyt on torstai-aamu. Täällä on ihan sikanetti sää, mutta on vitun kylmä. Nyt se ruvetaan ihan jäässä ja naama. Mutta aamulenkillä. Mun eilen kun on kuumutukset, tuuks mä kipeeks, koska toissapäivänä mä johon mun työkaverin jonopullosta ja illalla se laittoi tiet, että hänellä olisi kuume. Ja mulla oli eilen semmonen olo, että ei vittu, mulla rupeaa särkeä päätä ja mulla ei ikinä ole pää kipeä. Mutta nukuin hyvin ja nyt ei oo mitään. Eli taidettiin selvitä säikähdyksellä, koska 10 viikkoa kisoihin ei oo varautua sairaaksi. No niin, meitsi rupeaa nyt laittamaan iltapalaa. Tänään on ollut siis ihan sikahyvä päivä ja muutenkin nyt on ollut ihan sikahyvä viikko. Siis mulla on koko viikon ollut ihan sikana energiaa ja tänään mulla ei oikeastaan ole edes nälkä. Nyt mulla on. Mut siis
ihan sika hyvä niin kuin päivä. Mulla oli tähän tosi pitkä työpäivä, meni jo 18, kun mitä lähtee yhden meidän asukkaan kanssa käymään päivystyksissä. Ja sitten meille muutti tänään uusi asukas. On ollut ihan sika kiva työpäivä ja kivoja työkavereita tänään töissä. Vaikkakin kaikki mun työkohdat on siis ihan huippuja. Huomenna mulla on vapaapäivä. Aamulenkki. Puntti. That's about it. Siis tää vadelmafanta. Siis tää on mun uusi niinku guilty pleasure. Siis oikeesti. Voisin niinku juoda pelkästään tätä ja mansikka fanlightia. Niin hyvää. There's a space in my heart when it all comes crashing down. Anytime I hear your name out in public, there's a place that I go every time that you're in town. It's just me in my nights, in my stomach, and it's true. Hyvää huomenta. Nyt on perjantai-aamu. Tai siis kello on kyllä 11. Mä en laittanut tänään herätystä ollenkaan. Mulla ei ole sitä venähti nukkoa meneminen, vaikka mä oon saanut käännettyä mun rytmin tosi hyväksi. Niin mä heräsin vasta joskus 9 jäljestä. Joo, sitä on vihdoin revitty joku 1.5 tunnin jälkeen itteni ylös semmoista. Täällä on ihana auringonpaiste, eikä ole niinkään pakkanen kuin eilen. Niin nyt aamulenksu. Sitten aamupalaa. Täällä taas lenkillä. Nyt on sunnuntai-ilta. Tai kello jotain vähän vaille 5 ehkä. En nyt ihan oo varmaa. Mut anyways, jos ette näistä mun upeista puurokuvista jo hoksannu, niin vaikka mun paino oli pysynyt samana, niin mulla on tänään hiilaritankkaus. Ja mun paino on nyt jumittanut ehkä viimeisen 2,5 viikkoa sillä, että se on tullut vaan 400 grammaa alas. Mikä niin kun viittaa siihen, että mun aineenvaihdunta ei nyt toimi niin kun toivotulla tavalla. Niin koitetaan nyt tällä tankkauksella varmaan nyt niin kun boostata sitä sitten, että se paino lähti sieltä tuleen alas. Eilen kävin tekemässä viimeisen puntin tälle viikolle mun kaverin kanssa, mutta tällä viikolla oli vielä yksi lenkki tekemättä. Mä teen osan lenkeistä iltalenkkeinä, kaikki 3 muuta mä tein aamulenkkeinä. Mutta mä teen vuorotyötä, niin vaikka tähän välillä niin kun iltalenkkejä, että saa niin kun nukuttua, ettei mun tarvi herätä joskus. En viittä aamulenkille, koska se uni on kuitenkin niin tärkeetä. Niin välillä iltalenkillä, koska mä oon nyt ollut aamuvuoroissa loppuviikosta. Mut ensi viikolla mä oon menossa perjantaina Tampereelle. Vähän kuumottaa, mitä Jari sanoo, kun menen sille näytille. Et minkälainen tuomio on tulossa. Tuleeko tuomioksi se, että en ehdi 9 viikossa kuntoon? Vai mitä? Jänskettää. Mutta toivottavasti
kaikki etenee suunnitellusti. Harkihin hetken, että olisin mennyt tekemään tänään vielä posia ja salille niinku lenkin jälkeen. Mutta sitten mä katsoin, että ne peilistä oli vaan, että nyt on semmoiset niinku hiilariturvatukset ja huomaa, että on syönyt enemmän. Että mulla tulee vaan paha mieli, jos menen salille niinku tekee posia ja jätän väliin. Mutta ehkä huomenna treenin yhteydessä. Mä rupean nyt laittamaan mulle vielä iltapalaa, eli riisikakkuja ja banaania ja pilttiä. Näistä tulee siis ihan sika hyvä kombo. Ja siis Bao, eli mun tiimi, ilmoitti kisoihin osallistujat, tai fitness classicin osallistujat tässä. Eilenköhän se oli. Ja siis te ette voi niinku, jos te ette ole kokenut sitä, niin te ette oikeesti voi tietää, miten siistiltä tuntuu nähdä oma nimi siellä niinku osallistujalistalla. Ja siis niin, tuntui niin hullulta ja niin käsittämättömältä oikeesti. Niinkun, en ymmärrä. Ja tällä hetkellä mun junnusarjassa oli 4 kisaajaa ja yleisessä sarjassa 6. Niin todennäköisesti voi olla, että junnukisa menee taas suoraan finaaliin. Niin pääsee ainakin varmasti tekemään i-kävelyä. Mut jatketaan. Mä teen nyt iltapalan loppuun ja rupean syömään ja jatketaan ensi kerralla.